Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Vakuutukset helposti verkosta. Pop-vakuutus.fi. Tässä on toisen sukupolven Mini Klubman. Ulkoilme on nykyminin linjan mukainen, eli siitä tunnistaa alkuperäisen minin, mutta tämä BMW:n luoma minimallisto näkyy tässä versiossa toki vahvasti, ja toki tietysti sivulta katsoen huomaa sen, että kyseessä on niin sanottu farmarimalli minimallistossa. Tämä versio on S-versio, eli sporttiversio minimallistossa, ja se tuo tietysti tähän ulkonäköön sellaista urheilullista tunnelmaa. Tumma väri, ja tämä tumman sininen on itse asiassa aika onnistunut väri tälle Mini Klubmanille. Suomalaisten ministä tykkäävien perheiden kannalta tärkeä uutinen on se, että tämä uusi Klubman on selvästi edeltäjänsä pidempi ja leveämpi, ja sehän tarkoittaa sitä, että auto on entistä monipuolisempi ja monikäyttöisempi. BMW:ltä eli Minin omistajalta luvataan, että nyt tämä Klubman on ihan aito perheauto ja sinne mahtuu ison kuskin taakse jopa toinen samanlainen roikalle. Ja sehän on tietysti semmoinen asia, jota ihan äkkiseltään usko. Sehän on pakko kokeilla. Mutta ennen sitä vilkaistaanpa tavaratilaan. Tavaratilan avaus hoituu tässä Klubmanissa varsin kätevästi. Painetaan vain niin sanotun pyöreän avaimen napista ja jousi ponnauttaa ovet auki. Helppoa ja kätevää. Mukava juttu on myös se, että tavaratila on ihan kunnon kokoinen, sen laajentaminen on varsin helppoa ja tavaratilan pohjalalta löytyy vielä runsaasti lisätilaa. Erinomaisen miellyttävä juttu on myös se, että nyt ollaan luovuttu kaappariovesta ja tavallaan kolmiovisesta ratkaisusta tai neliovisesta ratkaisusta. Ja tämä uusi Klubman on ihan normaali viisiovinen auto, eli takaistuimia voi käyttää sekä ihmisten kuljettamiseen että sitten tietysti kauppakasseja voi laittaa kätevästi sinne kuskin penkin taakse. Mutta entäpä sitten ne takatilat? Uudistuksen myötä mahtuu aika kivasti ennen kaikkea kuskin paikalle. Iso ihminen, mutta myös tänne taakse, ja tämä kyllä pitää paikkansa. Mini on nyt kyllä tämä Klubmanin kautta niin syöksymässä perheautomarkkinoille. No onhan totta kai Countryman ollut jo ihan kookas mini, ja sinne on mahtunut myös takaistuimelle, mutta kyllä tässä selvästi on niin kuin nähty vaivaa suunnittelupöydällä, että on saatu sellaista tilaa, että ne oikeasti niin kuin mahtuu. Ei täällä väliä edelleenkään ole, mutta et missään ei sillä tavalla, tai ei tule sellainen olo, että etteikö täällä ihan hyvin viihtyisi. Istun on kova, mutta itse tykkään kyllä aika tämmöistä kovasta istumista. Ja täällä ristiselän puolellakin on pikkusen tukea, joka on ihan hyvä asia. Aika kiva. Ohjaamossa on nykyminin ilme ja se näyttää kyllä varsin houkuttelevalta ja hyvältä. Erityistä kiitosta voi antaa näistä loistavasti muotoiluista istuimista. Siinä on sitä BMW:n sporttiistuin osaamista kyllä nyt hyödynnetty täysimääräisesti. Ja kaiken kaikkiaan ohjaamon ilme on laadukas, tyylikäs ja nykyaikainen, vaikka toki tietysti siinä on tämä Minin historia myös voimakkaasti läsnä. Mutta sehän ei ole ollenkaan huono juttu. Moottorivaihtoehtoja on yhteensä 4 kappaletta, löytyy 2 bensaversiota ja löytyy 2 dieselversiota. Bensaversiot ovat 136 hevosvoimainen ja 192 hevosvoimainen, ja tämän auton versio on tuo isompi 192 hevosvoimainen versio. Ja dieselpuolelta löytyy 150 hevosvoimainen ja sporttidiesel 190 hevosvoimainen versio, ja kaikkien moottorien yhteyteen saa myös 8-portaisen automaattivaihteiston. Valitettavasti neliveto ei kuulu vielä ainakaan mallistoon tai vaihtoehtolistalle, mutta se kenties tulee sitten myöhemmin tarjolle. Mutta eiköhän se ole aika lähteä kokeilemaan, miltä uusi Mini Klubman tuntuu ajossa. Täällä ajon puolella tuo kasvanut pituus ei kyllä tunnu millään tavalla, vaan tällä uudella Klubmanilla on ihan yhtä hauska ajaa kuin millä tahansa perus Minillä. Esimerkiksi vuosi sitten syksyllä koeajamallani viisiovisella Minillä.
erittäin hauskaa kyytiä ja ajotuntuma on kyllä todella hyvä. No, joku verran sitä verottaa kyllä talvirenkaat, nastarenkaat. Ensinnäkin ropina täällä sisätiloissa on aika kova ja sitten nämä kyseiset nastarenkaat kyllä sitä tuommoista niinku sivuuttaispitoa täällä asfaltilla niin hakee aika tavallaan. Eli sellaista parasta tuntumaa ja iloa nämä renkaat eivät tarjoa, mutta näinhän se on. Talvella joutuu vähän tinkimään näistä asioista, kun haetaan sitten sitä pitoa niihin koviin jää- ja lumitilanteisiin. Mutta kokonaisuus on kyllä erittäin nautittava. Ohjaustuntuma on hyvä, alusta on napakka ja täällä istutaan alhaalla. Ajoasento on erittäin hyvä, istuin tuntuu hyvältä. Erittäin hyvä sporttiistu, jossa on hyvät säädöt ja hyvät tuet. Ja sitten tietysti tämä S-versio on erittäin ruudikas moottori, joka on sitten yhdistetty hienoon 8-portaiseen automaattivaihteistoon. Että kyllä niin kuin mukavuutta, sporttisuutta, reagointikykyä ja sitten sellaista niin kuin ajon tuntumaa on yllin kyllin. Eli erittäin tämmöinen niin kuin monipuolinen miellyttävä tapaus. Ja sitten tietysti tämä kompakti koko ja tosiaan sähkät erittäin hyvin hallittavissa olevat ajo-ominaisuudet tekevät tästä kyllä nautinnon. Kyllä se on todettava, BMW on tehnyt erinomaisen hyvää työtä uuden Clubmanin kanssa. Se on ihan aidosti nyt perheiden yksi vaihtoehto. Ei tietenkään markkinoiden isoin, eikä välttämättä käytännöllisin, mutta kumminkin ihan aito vaihtoehto sellaiselle tyylitietoiselle kaupunkilaiselle, joka haluaa ajaa vähän jollain muulla kuin ihan tavallisella autolla, joka liikkuu paikasta A paikkaan B kätevästi, mutta ei ehkä tuo sellaista ajamisen tunnelmaa, mitä tämä Mini Clubman voi parhaimmillaan tarjota. Siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja. Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Vakuutukset helposti verkosta. Pop-vakuutus.fi.